Moro Rane, miten se menee? No, niin kuin Jani Luukkonen sanoi, että kaikki menee mitä tulleekin. Ihan hyvin meneekin. Tänään teillä on ollut valmistava treenit huomista kupsipeliä varten, niin mihin asioitte tämän viikon aikana kiinnittänyt huomiota? No, hyvin vähän kupsia. Tänään käytiin vähän kupsia läpi, että sillä on meille tuttu joukkue. Kahdesti pelattiin tuossa harjoituspeli joulun kahta puolta. Kups teki meille molemmissa peleissä 5 maalia, niin sitä on huomioitu, mutta enemmän käyty omaan pelaamisen prinsiippiä, hyökkäyspelaamista, puolustuspelaamista. Että sillä on normiviikko, että tässä vaiheessa kautta niin vastustaja tietään tarpeeksi, niin se on siinä. No, miten huominen ottelu tulee eroamaan kahdesta noista aikaisemmasta koetuksesta, mitä ollaan nyt harjoituspelejä pelattu? No, me tietää vastusta, mutta eihän me voi 5 maalia pelissä päästä. Että meidän pitäisi huomenna voittaa, niin niiden pelien jälkeen niin me on päästetty 4 liigakupin pelissä yhdessä 2 maalia, että on ne niihin asioihin kiinnitetty huomiota. Mutta se on koko joukkueen pelaamista ja Kupso on laadukas joukkue sillaan, mutta meidän pitää voittaa, siitä me lähdetään ja viime vuonna voitettiin siellä, niin meillä on vankka usko, että me voitetaan myös huomenna. Millä ajatuksella huomiseen otteluun sitten ylipäätänsä, minkälainen AC Oulu nähdään? Tosiaan huomenna on pakko voittaa, totta kai me tarvitaan vielä Hakalta apuja, ettei Hakalta täyttä pistepottia huomenna, että päästä semifinaaleihin, niin kerro vähän odotuksista huomista ottelua kohtaan meidän näkökulmasta. No, jos me voitetaan 2 maalilla ja Hakaa 1 maalilla, niin mun käsityksen mukaan me ollaan Hakaa eellä sitten. Mutta siis meidän täytyy puolustaa paljon paremmin ja sitten pysyä pallossa paljon enemmän. Mutta se tylsä vastaus, arvojen mukaista peliä, että meidän täytyy olla taisteleva, ylpeä, rohkea ja sitten yhtenäinen, niin ne riittää. Ja sitten kun me laitetaan siihen meidän pelin kontekstiin ne asiat, niin kyllä me on kiva pitää palloa ja antaa Kupsikin juosta. Me on juostu vähän heidän perässä ja seisoskeltu aikaisemmissa peleissä, niin nyt tulee olemaan ihan täysin erilainen AC Oulu. Ihmiset huomenna katsoo varmasti mielenkiinnolla ruudusta ottelua. Kerro pari pointtia, mihin kannattaa kiinnittää erityisesti huomenna huomiota ruudun katsojille? No, varmaan noihin asioihin, mitä mä sanon, että meillä tulisi pysyä pallossa. Ja sitten kun me menetetään pallo, niin miten me siihen reagoidaan. Ja sitten kun Kupsilla on pallo, niin kuinka rohkeita me uskalletaan olla. Meillä tulee muutoksia edellisen pelin avauskokoonpano ihan älyttömän paljon. Ja siellä on mielenkiintoisia pelaajia kentällä. Että kyllä jokainen pelaaja on mielenkiintoinen, mutta varsinkin ne, joita ei ole kovin monesti nähnyt, niin kannattaa heihin kiinnittää huomiota. Eräne, hyvää matkaa ja tsemppiä huomiseen koetukseen. Kiitoksia. Moro Niklas, mites menee? Ihan hyvin Antsa, ihan hyvin menee. Miten oot, nyt tulit syksyllä Ouluun, niin miten oot viihtynyt täällä? Ihan hyvin on viihtynyt. Kaikki menee ihan hyvin ja kotiutunut ihan mukavasti. No, sullakin hämmättää ensimmäiset Veikkausliigapelit tuossa tulevalle kaudelle ja nyt ollaan liigakappia pelattu, niin kerro vähän, että miltä tuo, kun Veikkausliigajoukkuetta vastaan ollaan kuitenkin harjoiteltu, niin miltä se meno on maistunut ja tuntunut? Meno on maistunut ihan hyvältä, että toki vielä vaatii vähän totuttelua, kun on loukkaantumisia ollut, että pääsee ihan täyteen kuntoon, mutta nyt alkaa pikkuhiljaa olemaan ja ihan mukavilla fiiliksillä, ei mitään. Ei, huomenna lähdetään kaatamaan Kupsia Kuopioon. Minkälaiset ajatukset huomista vastustajista? No, itsellä ainakin henkilökohtaisesti tuttu vastustaja. Paljon tuttuja pelaajia siellä, mutta lähdetään voittamaan ihan satasella. Minkälainen AC Oulu nähdään huomenna? Todella aggressiivinen. Annetaan ihan kaikkemme. Sanoit, että sulla on tuttuja pelaajia siellä, niin ketä vastaan odotat pelaamista eniten siellä? No, yksi hyvä kaveri, niin Samuli Miettinen. Ja viime kaudelta samassa joukkueessa pelasi Joslin Lyöly, Lutumpa ja Otto Ruoppi. Hei, Nikke, kiitos ja hyvää reissua ja tsemppiä ottelua. No niin, kiitos.